Mä oon itse opiskellut luokanopettajakoulutuksessa jonkun aikaa niin, että mä oon valmistunut kasvatustieteen kandidaatiksi ja joutunut siis miettimään opettajuutta myös osana omia opintoja. Ja on ajatellut, että opettajuus on homma, jota on niinku pakko tehdä persoonalla. Tai että sitä ei voi siitä häivyttää, että millainen ihminen on. Ja mun mielestä ei opeteta vaan asioita, vaan kyllähän koulussa opetetaan myös ihmisenä olemista. Ja sen takia mä valitsin opettajaksi, josta mä tässä halusin kertoa, niin Helvi Keurun, mun ala-asteen opettajan. Mä oon 90-luvulla käynyt ala-astetta pienessä Vampulan kunnassa, Sallilan ala-asteella, jossa Helvi teki pitkän uran opettajana, jääden sittemmin eläkkeelle vielä mun ala-asteen loppuvuosina. Helvi on virkeä ja aktiivinen eläkeläinen Huittisissa tänä päivänäkin ja me pidetään yhteyttä. Mulle Helvi edusti, ehkä sen voisi sanoa niin, että semmoista niin kuin hyvällä tavalla vanhan kansan sivistystä ja opettajuutta, jossa niin kuin auktoriteetti oli myös osa työtä. Että kyllähän siihen opetusmenetelmiin kuului se, että me opeteltiin Pohjoismaiden kansallislaulut ulkoa ja Jeesuksen opetuslapset rimpsuna. Ja ehkä niistäkin osa vielä muistuu mieleen. 3-4-luokkalainen oli aika otollista maaperää ulkoa opettelulle. Mutta se ei ole syy, miksi mä valitsin Helvin tähän, vaan mä valitsin siksi, että mun mielestä hänen opettajuudessa korostui se, niin kuin, sen opettaminen, että miten käyttäydytään, miten kohdellaan toisia ihmisiä, miten pitää katsoa silmiin ja miten ollaan ihmisiksi. Et se oli sellaista kokonaisvaltaista kasvatustyötä.